Paljon kello? Mä oon myöhässä! Jes, mähin! Ei kun... Choose your Pokemon. Kumman ottaisin? Otan sinut! Ei! Sain paskikarpin! Minulla on teille suuri tehtävä. Taikalasini ovat kadonneet ja teidän tehtävänne on hakea ne Norssilukiosta. Jos ne katoavat, Ressu ei ehkä voida koskaan enää kauppailla. Haetaan. Gary ja rakettiryhmä, mitä täällä teette? Meitä on kaksi. Kaukeusta asti. Maailma kaipaa pelastusta. On kansamme loisteli sielultaan. On totuuden etsintä Ressuja varten. Vaan taide ja kunnia taiteilijoiden käseen. Ja tähtäällä penselit taivaisiin. Astu alas tai tuke glitteriin. Mitä te tiedätte professori Huovisen taikalasista? Mitä sä oikein yrität? Ne on meidän! Bitch! Ei, ne on minun. Minun kanssa mennään. Aha, mikä mun Charmanderin ja mä en tiedä mitä on. Ei kun ota enemmän. Ressu on se Pokemon Go. Ressu on se Pokemon Go. Ai toi on se Charmander. Hän on Charmander. Kulutteko te yleensäkin välkillä? Tää on vähän huono lappu. Aivan surkea. Ja nyt me pois. Älä vitti. Tästä näkee miten Ressut osaa. Kävi, mitä täällä? Mä oon kadottanut mun Charmanderin. Hei, mä voin hoitaa tehtävää loppuun ilman sua. Okei, mennään. Mä oon niitä Pokemon-ekspertti. Gyarados, hyvä vai huono Pokemon? Se on totta. Tyyppiä hyökkäistä, jotka on sille hyviä. Ja molemmat niistä ei ole voimakkaita. Siksi se on sinne tavalla, kun silloin se on hyvä hyökkäjä, mutta se ei ole hyvä käyttämään erikoishyökkäyksiä. Ja suurin osa vesityypin hyökkäyksiä on erikoishyökkäyksiä, joka tarkoittaa, että suurin osa vesityypin iskuissa on sille hyödyttömiä. Okei, hyvä tietää. Okei.
Okei, hyvä tietää. Hei, näytä voimakkaan! Otellaan! Let's battle! Matkaan, Charmander! Matkaan! Koulu minun solmutyöni! Ei! Matkaan, you splash! Charmander, use flamethrower! Ressut hassuttelee ja ne myös tassuttelee. Meillä on täällä lisää Pokemoneja. Haluatteko te halaa niitäkin? Miten menee Robin? Robin, me rakastetaan sua! Haluatko laulaa vähän? Norssin professori! Minulla on professori Huovisen taikalasit. Now you're going to die.